Se on Rahkosen. Se on Rahkosen Erkki Kyberpoliisista. Terve. Meillä oli viime viikolla se supersuosittu arvonta ja emme tavoittaneet voittajaa telefaksin välityksellä. Joten olemme siis päättäneet kierrättää tulostimen, joka oli pääpalkintona. Ja tulostimen kierrätyshän tapahtuu niiden värikoodien mukaan, mitä tuolla sisällä on. Joten katsotaanpa siihen. Tosiaan, tässä on nyt tämä tulostini. Siinähän näkyy nämä värikoodit, eli sininen, punainen ja keltainen. Ja niiden avulla sitten voidaan selvittää, että missä mikäkin osa kierrätetään. Eli nämä kaikki ovat sellaisia värejä, mitkä menevät tai löytyvät ainoastaan kukkapenkistä, joten nämä osat ainakin kierrätetään kukkapenkistä. Ja nythän me ollaan saavuttu tänne pihalle kukkapenkin ääreen ja katsotaan sitten, miten nämä kasetit lähtevät irti. Ei tunnu lähtevän irti, että otetaan vähän jotain kättä pitää. No niin, jos näillä tonkeilla sitten tosiaan lähtisi jo. Melkein lähtivät, mutta eivät ihan. Tätä seuraa.